No niin, tervetuloa hyvät katsojat kausi kolmosen pariin, eli ensimmäinen jakso tälle kaudelle 23-24. Mitkäs on meidän fiilikset, Heikki? Ihan hyvät. Tätä on toivotettu ja tätä on vähän järjestelty tässä ja koitettu löytää yhteistä aikaa, nyt vihdoin viimein me saatiin toisemme löydettiin ja saatiin täräytettyä tämä homma nyt läjää ja tässä ollaan, niin tämä on ihan hyvät fiilikset. No joo, se viime kausi vähän loppu kun kanan lento. Tommi muutti Kiinaan Nyy Polar Bearin kapteenikurssille, lähti sinne. Mm. Nyt on sitten kaasuputkista ja kaiken maailman Elisan tietoliikennekaapeleista luettu lehdistä, kun Tommi on ollut siellä Kiinan maalla. Niin. Mulla oli kaikenlaista ja sullakin taas olla kaikenlaista. No vähän oli kaikenlaista, kun sitten kun on liikaa kaikenlaista, niin sitten joutuu sitten priorisoimaan niin paljon sitä hommaa, että pakko oli vetää hihnat kiinni siinä. Mutta ehkä toisaalta sitten me nähtiin sitten semmoinen asia, mikä tässä nyt on, että kolikolla oli kääntöpuoli, että meitä myös kuunneltiin. Niinpä. Että niin kuin, nyt ei tarvitse enää mennä tuonne paikallisen Harrin paarin tiskille kuuntelemaan näitä palautteita, vaan nyt on tullut ihan ihmiset selvinpäinkin sen palautteen siitä, että hei jätkä, että miksi te olette tehneet, missä te oikein meette. Että täällä niin kuin pelissäkin on ollut lihapirkka, jonostakin tullaan sanomaan ihan täysin kirkkain silmin torstai-iltana. Niinpä. Tai keskiviikko-iltana. Että palaute on nyt niin kuin tullut sillä tavalla ihan asiallisesti ja paljon ja Lahteen myöten tullut, että Hokipace Lahteen, kiitoksia siitä mailla, pojalle tilasin mailla, niin sitä kautta siitä jätkät laittoi, että milloin tulee podia. Ja mun mielestä mulla on valokuvaakin siitä ja siinä mä ajattelin, että nyt tää on vihdoin, tää on nyt viimeinen merkki, että nyt täytyy tässä käydä täräyttämässä jossain vaiheessa tää kausi ennakkopakettiin tai kuluvan kauden ennakkoja viime keväältä vähän. Niinpä. Käy fiilistelemässä no joo, asioita. Joo, hallilta on tullut paljon palautetta tuossa, kun itse käynyt pelejä katsomassa Kuopiosta, Kalpa-fani. Laitto viestiä, että kuuntelee podia, vaikka ei Jyppiä muuten niin kuin seuraakaan, mutta on kuulemma kuuntelemisen arvoinen podi. Heinolasta tuli palautetta, Oulusta on tullut palautetta. Että on sitä aika laajalla niin kuin maantieteellisellä alueella meidän podiakin kuunneltu. Ehkä ne nyt ei Kuopiossa ja Oulussa ja Heinolassa, ne kuulijamäärät ole kovin isoja, mutta yksikin riittää. On. Ja sitten muutenkin on tullut semmoista niin oikein mielenkiintoisia tapahtumia tässä näin, että oman henkilökohtaisen kuuluttajaurani, mitä tuolla Jypin peleissä nyt on käynyt tuolla Hokikornerissa seisoskelemassa tänä vuonna ja kuuluttelemassa pelejä siellä ja olemassa hostaamassa, niin oli paras, oli kyllä kun oltiin perheen kanssa Kouvolassa katsomassa viime viikonloppuna peliä, että kun se nousi, kävelin siitä bisse katsomaan ohite sille, niin sieltä kuului semmoinen, ehkä hieman maistanut ääni ja kuului semmoinen, Eikki! Ja sen jälkeen nousi silleen, niin salmiakki semmoinen pien napsu oli siinä, jonka jälkeen ykkösellä vedettiin napsu näin alas, nostettiin verkerran mukia, laskettiin pöytään ja kävelin sitä ohite ja sitten poika kysyi, että isi, kuka tuo oli? Mä sanoin, se oli joku tuttu tuolta jäähallilta, mutta jatketaan vaan matkaa tuossa, noin tuotanto lihapiirakoita saakin. No niin, kyllä. Joo, 15 kierrosta. Jyppi on pelannut tälle kaudelle, on jo ehkä aikakin ottaa tämä kausi ennakko. Mm. Siirrytäänkö tästä pidemmittä puheita tuohon Jypin tämänhetkiseen tilanteeseen? Kyllä, ehdottomasti. 100-vuotiskausi. Ehkä itse odotin vähän näkyvämpää, tai olisin suonut, että sitä 100-vuotisjuhlakautta olisi tuotu ehkä enemmän ilmi tuolla sosiaalisessa mediassa ja näin, mitä oot itse tästä mieltä. No kun mä oon samaa mieltä. Mun mielestä nyt on tehty hyviä noita fanituotteita. Kyllä. On niitä vanhoja takkia, missä lukee No Smoking Teamit ja kaikki mahdolliset selässä. Ja nyt enää niin olemassa, mutta sitten se mainostaminen niin on ollut kyllä vähän minun mielestä semmoista, että tässä saisi enemmän irti tästä asiasta. No näin. Ja sitten niin sitä pystyisi vaan saamaan enemmän irti. Ne videopläikät, mitä tuonne on tullut tuolle näytölle, mitkä on pyörinyt siinä ja muistettu jotain vanhaa fania ja hattua, että tullut tiputtaa keskelle kiekkoa. Aivan mahtavia tapahtumia. Kyllä. Näitä lisää, että löytää, joka ainoisen pelin pystyy löytämään tuommoisen jonkun legendan sinne niin kuin, kommentoimaan sitä peliä tai sitten tuomaan sille edes mulle tai Tealle tuohon kulmaan haastatteluun. Äijäkin on siellä käynyt pyörähtämässä nyt kerran, muistelen verestelemässä, niin pystyy niinku tuomaan lisää. Sitten pystyisi niinku, sitä pystyisi käyttämään vieläkin täällä, kun tämä alakerran, tämä lonkeropaari, mikä tässä meidän takana on. Sinne pystyisi tuomaan vanhoja legendoja keskustelemaan sinne, koska se ikäkanta, mikä täällä edelleenkin täällä jaahallilla on, niin täällä on tämä porukka, on sitä semmoista, niinku, mitä mä nyt sanoisin, 40 plus. Ja ne muistaa kaikki. Ne muistaa JP-hyttöä, ne muistaa Pilmanit. Kyllä. Pelin jälkeen tuo haastattelu, niin lonkerokauppa kävisi ihan hyvin siinä. Ei tarvitsisi lonkerokaupankaan käydä, mutta niinku semmoista fiilistelyä enemmän tähän hommaan, kun tässä on kuitenkin helvetin hieno asia, niin nimenomaan. Se toivoisi näkyvää, että kun mä en tuolla kaupungilla, kun mä menen tuonne, että meikö mä Seppään tai mihinkä mä menen, vähän niin kuin Niemisen Ville, että missä sä pelaat, niin en mä sitä ole niin kuin hirvittävän paljon nähnyt, että nyt vaan niin kuin
kausi on vielä nuori, 15 peliä mennyt, kohta alkaa luntakin olemaan maassa ja sitten se virallisesti jääkiekkokausi vasta niin kuin siinä vaiheessa starttaa. Nyt alkaa olla jo minus 10 astetta öisin pakkasta. Niin nyt hiljalleen siellä Jypin konttorilla, niin vaikka tässä itsekin on kuitenkin hommissa täällä, niin mä koitan sitä tuoda aina omissa puheissani esille 100 vuotta. Mm-hmm. Mutta nyt vaan pitäisi käyttää enemmän sitä hommaa, niin kuin pitäisi tuokaa kaikkea ideoita, kaikkea vaan sinne niin lisää. Juuri näin. Joo, ja jos niitä ideoita rupeaa liikaa tulee, niin sieltä voisi ruveta raakkaan niitä pois, mutta tällä hetkellä sinne mahtuisi kyllä ideoita lisää. Mahtuu. Ja sitten varsinkin tämä fanikamat, kun nyt on tullut mun mielestä oikeasti hyvännäköistä retonkia tuonne. Niin se sininen, tumman sininen huppari. Se on hyvä. Ihan bueno. Ja sitten oli vielä semmoiset mitoituksetkin siinä, että niinku sopii kaikille. Kyllä. Ettei ollut semmoinen slim fitti, niin kuin nuo Bauerikin kamat nykyään tuppaa olemaan, että onko makkarankuori meikäläisen päällä siinä. Mutta niin kuin, just semmoinen, että niin kuin on hyvännäköistä. On sitten tuli se takki, mikä oli, missä oli se no smoke. Joo, se on hieno takki. On. Niin näitä vaan nyt lisää. Kyllä. Nyt vaan niin kuin kaikki irti tästä hommasta. No, otetaan toi logo vielä sitten. Tämän kauden, juhlakauden logo, mitä itse olisin halunnut nähdä sen vanhan no smoking team logon ja sinisen paidan. No, lauantaina on sininen paita, mutta se logo on edelleen pikkusen, on siihen jo vähän tottunut, mutta no en sano mitään, ettei kukaan loukkaannut, mutta olisin halunnut nähdä vanhan logon siinä sinisessä paidassa. No minä olisin laittanut sen logon tälle kaudelle poikkeuksellisesti Jyppelaa, niin todennut asian, että poikkeuksellisesti Jyppelaa tämän kauden tällä logolla. Kyllä. Tässä. Sen näin. Jälkeen tulemme vaihtamaan siihen, mikä se kilpi on siinä taustalla. Niinpä. Yksinkertainen asia, jonka olisi vaan voinut todeta tuossa noin ja niin kuin kunnioittaa sitä, että se olisi tullut näkynyt joka pelissä tuolla kentällä, se olisi tullut lisää. Kyllä. Koska nyt se sininen paita, niin sehän on nyt semmoinen, niin kuin, no se on hieno, mutta sitten puuttuu vain yksi asia, se logo. No nimenomaan. Niin. Että niin kuin siinä on kaikki elementit olemassa ja on tuo muistuttaa sitä Jypin vanhaa pelipaita. Aivan muistuttaa. Mm. Mutta sitten kun me nähdään tästä katosta, niin eikö meillä ole tuossa viinikainen hetkinen, ei olekaan, kun tuossa on noin kaksi Jypin paita, missä on tuo vanha logo. Mm. Tuommoisella olisi rytkäyttänyt niin paikan päälle, niin kaikki Niinpä. Pelit, kaikki kotipelit. Enkä usko, että kukaan olisi pahastunut siihen. No ei varmasti olisi. Päinvastoin. Niin, että onko tämä nyt joku brändiasia, että on tehty jonkun asian kanssa jotakin ja joku on siinä, että kaikki on brändetty jollain tavalla. Se olisi voinut olla se, tämä hurrikaanimyrsky ihan kaikissa muissa tuotteissa täällä hallilla tai muuta. Mutta olisi vaan sanonut, että me pelaamme sillä ja sillä paidalla. Kyllähän ne ilmoitti senkin, että ne pelasivat sillä Halloween paidalla, niin sillä oli Halloween paita. Niin. Ja sitä se ilmoitettiin 3 päivää aikaisemmin ennen kuin oli peli. Eikä kukaan jupisu siihen. Ei. Poika vaan sanoi, että mistä tuommoisen Halloween paidan saa. Juman kautta olisi ollut noita tommosia, vanhalla logolla olevia paitoja tuossa noin, tehnyt tuonne fanikaupan täyteen. Kyllä on kauppa käynyt. Niin, se olisi ollut oikeasti tuolla olisi ollut vanhan San Siron kulmalla jono, kun se olisi jengi jonottanut niitä. Joo, että nyt tuomme tämän paitamallista tänne, että Gamewormejakin löytyy jossain vaiheessa, mutta nyt tuomme sitten niin kuin, tämä aidot fanipaidat vanhalla klassisella logolla. Niinpä. Turkulainen selkeä, Gardineri selkeä, Niku selkeä. Korvapuustinen laitetaan selkää. Ihan vaan kaikki mahdolliset selkää siellä. Ja sitten olisi voinut tehdä jotain klassikkopaitoja, että olisi vetänyt vielä jonkun 15 Hytönen ja Pilmannia ja kyllä. Ketään näitä oikein. Leo Gudas niin. Olisi kaivettu jostain. Gudas niin tässä, olisi kova. Tässä on mahdollisuuksia. Niin on. Niin älyttömästi siinä. Ja sitten niin kuin jengi rupeisi käyttämään tälläkin, katselin, tietsä, YouTubesta vielä noita hommia, että joo, että ai Leo Gudas on ollut tämmöinen. Hirveän hirveällä kärkikikkamailla paino menemään tuolla. Niin penskat katsoisi just tämmöistä näin. Aratko on sen poika. Just niin kuin... Kyllä. Kaikki nyt pitäisi vaan viritellä. Näinpä. No, toivotaan, että se tästä vielä, niin otetaan tämmöinen, niin kuin, en voi sanoa, että loppukiri, kun kausi on 25% vasta pelattu, mutta sanotaan, että se kiihtyy tästä niin kuin kliimaksia kohti. Kliimaksia kohti 24.11. on silloin se juhlapeli sitä kalpaa vastaan siihen. Toivotaan, että siihen nyt panostetaan kunnolla ja uskotaan. Itse en pääse, mutta siellä on paikalla, koska on katsomassa Kummelin ohjelma. Vaimo osti liput sinne, kun oli Kummeli. Silloin on paremmin mennyt. No niin jo, se on juuri näin. Aion itse olla kyllä paikalla tässä pelissä. Kyllä se on meillä Tea vuoro silloin, mutta se on ihan mielenkiintoinen. Täytyy sitten katsoa jälkilähetyksenä telkkarista, että jos siellä jotain juhlallisuuksia varmaan on. Näinpä, kyllä. Mites pelilliset asiat? No kyllähän nyt on tullut rupi haavojen päälle viimeiseltä 5 kaudelta, mitkä haavat aukesi tuossa tai ammottivat jo pahimmillaan aika leveinä auki, niin nyt on ruvennut pikkuhiljaa rupeutumaan. On näyttänyt aika kivalta tuo peli ja ennen kaikkea se, että nyt sarjataulukossakin ollaan siellä playoff-sijoista kamppailemassa. Mitäs meidän pontikahuurunen kesälähetys oli silloin siinä, tai minä sen pontikahuurunen olin siinä, mutta mitäs me veikattiin silloin, mistä tuli vähän satikutietoa tuolla
eräällä keskustelupalstallakin jatkoa, että silloin kun sitä kävi vilkaisemassa, niin mitäs me veikattiin silloin se, että mikä tämä toinen kausi tulee olemaan? En muista kyllä yhtään. Mä veikkasin sieltä 6-8, sitten mä nostin 6, jos joukkueen runko pysyy samana, niin menee tekemään sitä. Näinpä. Ja nyt mulla on tällä hetkellä mulla on aika hyvässä vauhdissa. Mä en muista, mitä sä veikkasit, mutta mä muistan itse, kun mä sen 6-8 veikkasin. Silloin tuli sanomaan itse asiassa tuolla Terenpelin tiskillä, nyt sinä näyttää yhtään mitään jääkiekosta. Se oli heti sen lähetyksen jälkeen silloin kesällä. Se on mun näkemys tähän asiaan. Ja nythän tässä nyt vähän ollaan sillä, että nyt ollaan tähtäämässä, ollaan hilkulla sitä 6. Niin. Siinä kaikki on mahdollista. No nyt ollaan... Kun katsoo pelimääriä eri joukkueilla, niin se on aika hämmentävä. Siellä on parhaimmillaan 4 pelin erot peleissä. Jyppi on pisteillä laskettuna 8 ja keskiarvolla 6. Eli ollaan aika hyvässä vauhissa siellä menossa. Ja siinä on pari joukkuetta 1-2 pisteen sisällä eessä. Et yhdellä voitolla periaatteessa voidaan kirjaa siitä vielä pari pykälää niin kuin pisteiden muodossa olevassa sarjataulukossakin ylöspäin. Ja tällä viikolla oli sitten 3 peliä, tai tulevalla viikolla siinä oli mitä? Siinä oli Saipaa. Oliko HPK? Niin, taisi olla. Oli tämmöisiä, niin kuin Sport. Oliko Sport? Laskin kuitenkin, että tämmöisiä niin kuin helpompia pelejä kuin mitä nyt tällä viikolla oli. Kyllä. Se on niin kuin silleen, että mä niin kuin tältä viikolta odotan sitä 9 pistettä. Kyllä mä tuossa olen vaimo sitä eilen tapaili tuossa enemmän, kun se nyt on alkanut kovastikin seuraamaan jääkiekkoa tuossa. Niin se on, että jaahan, tuossa on ensi viikolla tuommoisia pelejä, että kyllähän tästä nyt täytyy saada täräytettyä nyt sitten. Kyllä. Enemmän pisteitä ensi viikolla, että kyllä sieltä tulee ihan selkeä nousu tuosta eteenpäin. No joo, näin. Ja nyt perjantai-lauantai itse odotin aika innolla, mutta pelon sekaisin tunteen ensin Helsingin IFK ja sitten sarjakärki Tappara. Ja 6 pistettä. Aika kova suoritus. Jos mennään näihin 2 peliin, koska nämä oli mun mielestä semmoisia pelejä, että nämä on tämmöisiä kulminaatiopistepelejä tässä, mitkä oli, niin mitä niissä oikeasti tapahtui, niin jos me mietitään sitä... IFK-peliä. Kyllä. IFK, peto, paha, punainen. Niin. Kamraatter. Se oli hieno asia, koska Jypillähän nyt tämä ylivoima, josta kyllä keskustellaan vähän lisääkin, mutta miten se IFK pelasi sitä ykkösylivoimaa pois? Se oli mielenkiintoinen nähdä. Siinä nyt jostain saman tien, kun turkulainen sai kiekko, niin ensimmäinen veti suoraan niin paljon päin, kun kerkesi vaan luistimistaan siitä. Ettei tuu sitä syöttöä. Ja sitten ne ainut veto, mikä saatiin sitä viivasta, niin se tuli Nikulle, ja Niku joutui ampumaan käsittämättömän huonosta asennosta jotain lonkkalamääriä vähän sinne päin kohti maalia. Kyllä. Sitten ne pyöritti keskustan kautta sitä puustia, tuli semmoinen syöttökolmio, mutta kun ne syötöt ei ollut hyviä, niin ei tullut varmaan sitä vetopaikkaa niin kuin ollenkaan niin kuin siihen ylivoimaan. No sitten mitä tapahtuikin siinä, mitä mä mietin siinä, että miksei Rautakorpi tee sitä? Kakkosylivoima. Mm. Laitetaan kakkosylivoima kentälle. Kyllä. 3 sentteriä, siinä on Jay Maline, siis Kristofferi ja Perttu. Kyllä. Ja pakkina niin Eronen ja nyt taas olla Honka, oliko toisena. Joo. Niin laitetaan tämmöiset keinkynät ja ei tämä mun mielestä hirvittävän paljon huonompi kaverit ole siinä. Tässä jos ruvetaan miettimään silleen, niin siihen laitetaan maali edessä on, niin kuin, on lihaa ladulla. Niinpä. Siihen laitetaan Kristofferi, joka sopii siihen maali eteen aivan täydellisesti. Eronen sopii kaikkeen mahdolliseen ja Hongasta on tullut mies Amerikassa, niin nyt se on henkilö. Niin siinä on saatu semmoisen, että siinä on kovuutta siihen sen pelaamiseen ja semmoista niin selkeää yksinkertaisuutta siihen hommaan. Niin ei mitään siinä. Ja sitten tietenkin Malista nyt unohtamatta, hänestä haluan sanoa kohta myöskin lisää, mutta niin kuin, se on niin kuin jotenkin semmoinen, että kun se tuo sen rauhallisuuden siihen. Ja Perttu on sitten se semmoinen juonikas kaveri, joka pyörittelee pikkusen päätä siellä ja katsoo, että mihinkä suuntaan sitä syötteli sitä kiekkoa. No sella toi sitten se maali siinä vähän paitsi sommitteli siitä ja sieltä sitten takakulmalla Malinen kävi sutimassa kiekon pörsään siitä ja loistavaa työskentelyä. Niin sitten se, miten ne sitä vastaan pelasi siinä. Ne pelaa ihan täysin erilainen ylivoimakoostumus. Pelataan enemmän sitä maalin takaa ja sieltä mun mielestä. Niin nyt ne ei pystynytkään pelaamaan sitä ollenkaan sitä pois, jolloin IFK se alivoima, se oli ihan nipussa sen kanssa. Niin oli. Se oli ihan satana selällään siinä ja sitten, sitten tulee poikittaa syötä ja Malinen oikeasti niin kuin latasi, kun oikeasti kun isäsen kirkkoon sinne kiekon lompsaan siinä. Kyllä, ja hyvä, että latasi. Oh, ja sitten tämä toinen peli, niin Tapparaa vastaan, niin niin mä en tätä meidän legendaarinen Petteri Siivonen johtava, niin mä en sitä jankutusta en jaksa siitä, että niitä viivelähöistä ja musta. Mutta se, että sä pelaat tommosella avionaisella viisikolla tommosella niin kuin tommosta peliä, vaikka sulla on kuinka hyviä yksilöitä, niin jossain vaiheessa se pakosti tulee se homma, että vaikka luotetaan siihen omaan maalivahtiin, että se ottaa ne kaikki vastahyökkäykset kiinni,
niin se tilanne tulee siinä eteen väistämättömästi, että kun niitä tulee, niitä, jos sitä tulee paljon niitä ylivoimahyökkäyksiä, niin aina se prosentti kasvaa siitä, että se maali voi tulla. Ja tässä nyt on tullut tällä viikolla Tapparalle, niin kuin tuli europeleissäkin. Kyllä. Nyt se noutaa ja tuli siihen hommaan. Heljanko rupeaa väsymään. Ei jaksa varmaan pitää joka illa joukkuetta pystyssä. Ja mä oon alkukaudesta asti kattonut sen, Tapparahan on nimivahva jengi edelleen. Ja se, että ne pelaa sarjan kärjessä, niin minun tulkinta on se, että se vahva hyökkäyskalusto pystyy kantamaan sitä vastuuta ja ne pystyy kääntämään niitä pelejä voitoksi, vaikka se puolustuspää vuotaa. Ja ne on mennyt koko ajan siinä veitsen terällä voittotappio kumpiin. Ja ne on aina onnistunut pääsääntöisesti kääntämään ne voitoiksi. Nyt tosin on tullut 3 kertaa luntatupaan sitten putkeen. Niin ja sitten, mutta kun se, tässä on tultu siihen, että joo, kun ihminen tykkää ne pelaajat pelata sitä peliä, niitä hymyilyttää siitä. No niin, minäkin haluaisin olla humalassa koko ajan. Mun mielestä se on helvetin mukavaa puuhaa. Niin, eli tässä tapauksessa hyökkää tykkää helvetisti hyökätä sieltä. Niin on semmoinen ylivoimakalusto siinä, että niin kun se on se ykkösylivoima, varsinkin jos miettii Tapparaa, niin siellä on niin kun Kemiläistä ja muuta, jotka on niin kun ehkä Suomen paras viivapakki heti Nikun jälkeen. Kyllä. Niin kyllähän se pystyy rakentamaan semmoiselle niin kuin se, että totta kai ne tykkää siellä hyökkäyspäässä. En mäkään tule janokkaiden pakkien vuorolle, en varmaan luistele alaspäin, kun ei tarvii. Niinpä. Et mä ootan, että siellä luistelee joku semmoinen parempi kuntoinen ja hoikempi sinne perään. Mm. Ja niin kuin se, että jos ei tarvii tehdä sitä, ja jos pelataan silleen, että sä et kerkeä sinne alaspäin tulemaan, niin kyllähän kaikki tykkää hyökätä. Ei kukaan tykkää puolustaa. Kyllä. Se on semmoinen niin kuin sen näköinen meininki. Ja tässä nyt tullaan siihen, että jossain vaiheessa joutuu, mä epäilen, että siellä joudutaan tekemään temppuja teräviä sen suhteen, että pelataanko enää sitten sitä, että virtaukseen pidetään pitkät välit viisikoille, pakiväliin, heitetään sen toiselle siniselle seisoville jaloille sitä kiekkoa, mätetään päättyä ja mennään 3 päälle ja kyllä. Laidat ryskyy sillä. Kyllä mä tiedän, että varmaan Vellu Sovinainen tykkää hirveästi tehdä sitä maalia ja sitä niitä maaleja. Totta kai. Mutta tota, niin, se on vaan tässä näin, tämä on niin kaksiteräinen miekka se pelityyli. Se on erittäin. Mutta se, että siitä olen positiivisesti Tapparasta yllättynyt, että nyt sitä jääkiekkoa on jälleen niin kuin viihdyttävämpi katsoa. Se on ollut aika junnaava tuo Tapparan pelivuosikaudet. Nyt siellä on sitä sellaista raikkautta, mutta se varmasti Grönborilta vaatii vielä pientä hienosäätöä, että se pystytään se paketti pitämään niin kuin joka ilta kasassa. No mitä sitten, jos mulla tähän Jypiin, niin mitä huomiota sulla on siitä pelistä itsestään? No, sanotaan, että suurimmat huomiothan on tämä meidän ylivoimapeli, joka tällä hetkellä on liigan parasta. Mm. Siellä on nyt semmoiset taikurit kyllä pyörittämässä sitä, että prosentit varmaan 35%, ylivoimaprosentti on varmaan ihan ansaittu. Mm. Mutta sitten se, mistä mä oon ollut vähän huolissani, niin sanoinkin tuossa ennen kuin lähetystä alettiin tekemään, että viime pelissä tai IFK-pelissä menin tuossa sanomaan muutamalle katsojaystävälleni, että on pikkusen huolissani tästä tulosta, yksikön kapeudesta, eli siellä on käytännössä Jerry, Niku, Uustinen, Gardiner, jotka niitä maaleja sutii, no niin sitten saman tien rupesi tulee Winberia ja Malista ja ketä siellä oli sitten maalintekijöinä, niin. Mikä oli hieno juttu. Mutta se, että sitä tulosyksikön leveyttä pitää saada levennettyä, puolustuspelihän meillä toimii 5-5 vastaan erittäin hyvin, maalivahtipeli 5-5 vastaan taitaa olla liigan parasta, mutta sitten alivoimapeli on se, missä ehkä ne isommat kehitysaskeleet pitää ottaa, ja nyt viimeisen 3-4 pelin aikana niitä on selkeästi otettu, koska on hyvin vähän tullut omiin alivoimalla maaleja. Mä oon samaa mieltä siinä. Puolustuspeli on mulle nyt vähän semmoinen semmoinen arvotus edelleenkin. Mm. Nyt meillä on sillä tavalla siellä, että kun Honka tuli takaisin, niin odotusarvoltaan Honka on niin kuin välihyökkäjä. Kyllä. Mutta mitä Honka oli tehnyt tuolla Jenkeissä, niin totesi äsken, että aikaisemmin hänestä tuli mies, eli henkilö. Niin nyt kun siellä on tullut semmoista kovuutta siihen maali eteen, niin se pien kaukalo on pakottanut sitä Honkaa yksinkertaistamaan sitä peliä. Kyllä. Niin nyt on tällä hetkellä se, että olin erittäin, mä sitä mielenkiinnolla pohdin siinä, että miten se tulee vaikuttaa siihen puolustuspeliin, mutta tällä hetkellä toistaiseksi mä oon vielä positiivisella kannalla, että se on kuitenkin nyt semmoinen pakki, mikä niin kuin myös puolustaa siellä. Kyllä. Ja Eronen selkeästi puolustava puolustaja silleen, tai no sen Eronen voi laittaa paikkaan kuin paikkaan, että se voi tulla vaikka meidän kotiin joulupöytään, niin se varmaan sopii siihenkin,
koska mies on täysin analytiikan mestari ja osaa puhua ja kaikkea ja tuo tsemppiä tuonne, mitä on kuullut, niin se on pukukopin johtaja. Kyllä. Ja sitten katsoo Wimberi, erittäin hyvä puolustava puolustaja. Niin jos tässä on tämmöinen kolmikko, jotka osaa nyt niin kuin vetää sitä ihan selkeää puolustavaa roolia, tai no Honka nyt on siinä rajoilla, en mä epäile edelleenkin, että se on hyökkäävä pakki, mutta se vaatii, että siinä vaiheessa, kun taas tajuaa olevansa isossa kaukalossa, niin sitten sitten taas lähdetään kikkailemaan tuossa, mutta sehän heitti ukkoa niin kuin laidalle tuonne ja antoi poikittaa sitä maaliessa ja niin kuin siirti pois, että oli tehnyt siihenkin keikka hyvää. Ja sitten meillä on Niku, jolla on mandaatti tehdä ihan mitä vaan siellä kentällä ja pystyy pelaamaan jokaista paikkaa käytännössä niin kuin siinä, sillä tavalla, tai jokaista tilannetta, että AV, YV, tasava ja kaikki mahdolliset menee Nikulle. Kyllä. Ja sitten jos vielä, niin mä sitten mietin vaan, että niin kuin, että onko se nyt sittenkään, mutta kyllä mä hiljalleen alan kallistua, kun mä tälle äänen tämän asian mietiskelen, että kyllähän tämä puolustus on itse asiassa aika hyvä. No, aika vaatimattomasti ilmaistu. Minun mielestä se on erittäin. On, koska nyt jos miettii silleen, niin tässähän on tietenkin, no joo, se ylivoima nyt on ihan oma asiassa ja se, miten se pyörii sen gardineriin ja sitten se yläkolmio siinä, miten ne pyörittää sitä kiekkoa ja sitten kun se veto uhkaa joka puolella. Mutta kun sitten sitä muualtakin löytyy siinä, että ei tässä nyt semmoisia varsinaisia vastahyökkäyksiä kyllä ole tullut, vaikka Rautakorpi on avannut viisikkoa. On menty. Niin nyt lähti kolmella menty pystyyn siitä. Ja niin välttämättä hirveän on pelejä ollut ja sieltä kontrolliavauksia, niin ihan puhutaan viivelähtöjä, niin ei ole nähty varmaan yhtään kappaletta. No korkeintaan yksi tai kaksi. Niin. No Ilves-peli oli, se oli esimerkki siitä, että vähän täytyy huolellisuutta vielä sutia. Siinä kaksi oman pään virhettä, vähän noulu päässi ja selän taakse ja kaveri katkaisi siitä jotenkin maalin. Niin prosessi on vielä siltä osin kesken, mutta siellä on tosi hyviä merkkejä. Niin se oli se Petmanin, eikö se Petmanin syöttänyt siihen keskelle? Se oli se heitti sen lätyn poikittain siitä. Kyllä. Se oli sellainen niin sanottu aivopieru mun mielestä. Mä katsoin, mitä helvettiä sinne syöttää, kun se olisi pointtunut samaa laitaa, sitä laitaa laittaa pystyyn siitä, sen kieko. Niinpä. Mutta niin just niin kuin tässä on ollut silleen, että mä niin kuin, kyllä prosessi on vähän vaiheessa vielä. On, mutta sanotaan, että viime kauteen verrattuna on otettu isoja steppejä. Kyllä, ja sitten, mutta sitten se toisaalta se, että mä oon myös nähnyt sitä, että siinä vaiheessa, kun lähdetään niin kuin viimeisiin hetkiin menemään, ja sitten kun mennään tähän tapaukseen Jarkko Malinen, niin minkä näköinen pelaaja sun mielestä on Jukka Rautakorven jääkiekkojoukkue? Minkä näköinen pelaaja sulla on, kun sä sanot Jukka Rautakorpien jääkiekkojoukkue, niin minkä näköinen pelaaja sulla tulee mieleen? Vahva, ominaisuuksiltaan hyvin tasainen, pystyy puolustamaan, hyökkäämään. Joo. Ei ota kovin herkästi jäähyjä. Joo. Ja 15 maalia ja 15-20 syöttöä per kausi. Mitäs Jarkko Malinen on tehnyt koko uraansa? No se on. pitkä, juuri, vahva, hyvä luistelija. kerran tehnyt yli 40 vai kaksi kertaa yli 40 pongoa. Pelannut kahteen suuntaan, äärimmäisen kokenut, hyvä aloittaja. Just näin. Ja pelaa just semmoista niin kuin helvetin varmaa kiekkoa. Et siinä vaiheessa, kun mä näin, että Malinen otetaan tänne kehiin, ja mä muistin, että se ei ole pelannut viime kaudella. Ja se oli käynyt jossain IPK:ssa siellä. Kolme peliä suti IPK:ssa alkukaudesta. Kävi vähän hakemassa jäätuntumaan. Niin, ja sitten käynyt, mikä se oli se joku Höntsienkin, minkä kanssa oli käynyt vetä joku Dyna. Astia, tai joku semmoinen tulla, että sä Nirlan Montossa käynyt perjantaina 10:1, kun sitä käy päästämässä, niin kyllä mä niin kuin siinä sitten mietin tälleen, että kun jengi sitä, että mistä tämmöinen ukko oikein tuuan tänne, mutta sitten kun mä muistin, että mitä se Tapparassa teki silloin, kun oli tämä Rautakorpi Tapola-hässäkkä siellä, kun pyöritettiin siinä, niin se on niin kuin täydellinen kaveri sille paikalle niin kuin siihen hetkeen. Kyllä. Hyvä aloittaja, kahteen suuntaan, alivoima, ylivoima menee. Kaikki menee kaikki sille ja helvetin hyvä luistelija, tai ei semmoinen ihan älyttömän hyvä, mutta semmoinen kuitenkin semmoinen veturi, joka pääsee eteenpäin siinä. Plus sitten, mitä Rautakorpi vielä vaatii, älyttömän työmoraalin. Kyllä. Ja sitten täytyy olla semmoinen, että täytyy olla hirveässä kunnossa koko ajan ja muuta. No, mä olin niin kuin näin, mies on kuin ajokoira kuin edellinen, niin 36-vuotiaana, kun se on tossa. Niin, mietitään, että yksi niin sanottu välivuosi ei pelaa missään, ja nyt kolme peliä Mestistä, niin silti kaveri on täysin liika valmis ensimmäisestä pelistä alkaen, kun hyppää askiin. Kyllä. Ja se sitten parashan tässä oli se, että kun ne on vielä sitten, nehän on pelannut Puustisen kanssa junnut kaikki läpi kahdestaan. No, mun mielestä pelannut vielä samassa kentässä. Niin silloin, kun tuli se yksi AV-maali, missä ne pääsi kahdestaan silloin alivoimalla läpi siitä hommasta, niin sitten se oli kolmantena, oli Toni Hyvärinen, oli tuomarina. Joo. Niin sehän oli se kolmas lenkki, se voitti silloin se Kalpon pistepörssi. Okay. Niin Hyvärinen oli viheltämässä näin sitä maalia näyttämässä siinä, ja pullasuti Puustinen painaa siihen, ja sitten Malinen painaa kahdestaan, syöttelee se
syöttelee sen maalin siinä, niin se mua vähän hymyilytti siinä. Kun mä muistan, kun mä joskus junnuna kävin niitä jotain C- ja B-junnu pelejä, niin kun silloin itsekin puhaltelemassa. Mä muistin, kun ne oli semmoinen, kun se puussi silloin, se hirveä vantaimeri on silloin. Joo. Niin tota, mutta niin siis just sen näköinen joukkue. Mm-hmm. No sitten me tullaan tähän näin, että minkälaisista pelaajista sun mielestä esimerkiksi Jukka Rautakorven joukkueessa, niin minkälaisia pelaajia sä et usko näkeväsi koskaan siinä? Severi Lahtinen oli semmoinen vähän yllätysveto, mutta Seve kyllä täytti tonttinsa ihan hyvin, ainakin viime kaudella niin pisteidenkin valossa. Mutta uskon, että kipinöitä kopissa on lentänyt aika paljon, kun on keskusteltu siitä, että kuinka paljon sitä rautaa pitää näin punttitreenissä nostaa, tai paljonko siellä harjoitusjäällä pitää luistella, niin siinä on saattanut jo molemmat joutua pikkusen antamaan niin kuin omista näkemyksistään periksi. No, mä taas uskon se, että niin kuin Severi Lahtinen ei ole antanut omasta näkemyksestään pätkääkään. Se, että mitä on tapahtunut Severi Lahtiselle, niin sitä siihen me ei oteta millään tavalla kantaa se asia. Mutta jos pelaajana mietitään sitä, niin sehän on semmoinen kaveri, että jos miettii niin kuin Rautakorven joukkuetta, kun pelataan aika safety ja tehdään ne asiat sillä tavalla niin kuin aika lailla, tehdään jämptisti, ollaan paikalla. Ei tuo ehkä itteensä niin paljon esille missä, että tehdään sitä pyyteetöntä työtä. Ja sitten kun toinen kekkuloi tuolla niin Ville Beinon mainoksessa ja Putkolan kanssa vetää muksaa niin pitkin kesää tuossa ja muuta, niin se ei välttämättä ole siihen profiili. Okei, mies on äärimmäisen taitava edelleenkin pelaajana. Kyllä. Ja siinä, mutta sitten ne riskiotot, mitä tuli, niin itselleen ne jalkojen välistä syötöt siinä pyörähtämiset keskelle. Niin kyllähän sitten jossain vaiheessa tuli ihan niitä vastahyökkäyksiä senkin takia siihen. Ja, mutta kyllähän se niin kuin oli posin puolella se toiminta, mutta eihän sen lainkaan Rautakorven näköinen pelaaja ollut. Ei lainkaan. Ei. Ja nyt mä uskoisin kanssa, että nythän meillä on nyt Rautakorvellahan on nyt just sen näköinen joukkue, mikä Rautakorvella on tämä Jyppi. Kyllä. Että tämä on Rautakorven joukkue. Mutta positiivista siinä on se, että ei olla ehkä ihan niissä syvimmissä Rautakorven keskialueet räppi niin kuin pelityyleissä, vaan nyt on pelaajilla on vapauksia pelata ja peli näyttää hyvältä. Se on, pelin virtaus on hyvä, sitä on kiva katsoa. Mä oon sitä mieltä nyt tässä näin, että muilla on aika tiukat säännöt tässä hommassa niin kuin mennä paitsi turkulaiselle, ja turkulaiselle pitää antaa se tai sille koko ykkösketjulle siinä. Koska turkulainen kun pyörittää sitä showta siinä, niin se tekee ne kaikki jätkät siinä ympärillä, niin kuin ne vaan näyttää paremmalta. Kyllä. Että niin kuin se ykkösketju, mikä tulee siinä, se, että mitä Jere Lassilan pitää siinä tällä hetkellä tehdä, niin se on kuin sellainen pieni muuli, joka painaa siinä menemään sinne hirveällä takakyykyllä ja hirveällä etukyykyllä ja niin kuin järkyttävällä perskannikolla painaa menemään siellä eteenpäin, menee kulmiin, ottaa aloituksia, seisoo maali eessä, toimittaa turkulaisille kiekkoa. Kyllä. Se on mun mielestä sen primääritehtävä niin on se. Ja sitten se tulee se semmoinen tietty vapaus siihen hommaan. Niin kuin se vaan tulee se rentous siihen, mutta niin kuin se, miten se kenttä pelaa, jos siitä otetaan turkulainen pois, niin siitä häviää aika paljon, lähes kaikki. No siitä häviää yli 60%. No niin, kyllä. Kyllä. Mitä, se on totta. Niin, mitäs muuta? Lassillahan on pelannut aivan tykkikauden tässä, että mies on mennyt eteenpäin kuin höyryjuna, mutta minä lasken kyllä turkulaiselle tässä, että se voi taputella turkulaista selkään tässä nyt koko loppukiekkouransa. Voi, mutta se, että Jere on tehnyt valtavasti kyllä töitä kehittyäkseen jääkiekkoilijana. Eli se työmoraali on varmaan yksi kovimpia, mitä tällä hetkellä Jypissä on tuolla jäällä. Kyllä. Pystyy voittamaan aloituksia, varsinkin hyökkäyspääaloituksissa on ollut todella hyvä. Oman pääaloituksetkin sutii 50%. Raastaa karvaa kiekkoja, tekee Jerrylle tilaa, tekee Nikulle tilaa. Ja on pyyteetön. Pyyteetön kaveri. Onneksi viime kaudella taidettiin sanoa jostain jatkoajasta vai mistä luin ketjuotsikon, että onko Jere Lassila paras suomalainen keskushyökkääjä juniorilta ja varattu NHL. Ja kyllä nyt voi olla aika lailla sitä mieltä. Hänhän söi Estefani elävältä. Kyllä. Estefani alkukaudesta tuli Estefani tänne näin pelaamaan tuohon. Ja mä luulin alkuun, että kun mä katsoin niitä pelejä, että nyt on mitään Raimo Helminen täällä, joka liukuu ja heittää lättyä tuossa, eikä ole mihinkään kiire. Ja ekassa pelissäkin siellä niin heti lompsa heilahti sitä keskellä. Ekassa erässä tuli ensimmäinen maali. Kyllä. Siellä, mutta jos mietitään sitä, miten se ensimmäinen maali tuli siihen, niin sai sen kiekon siihen keskellä ja siellä oli 2,5 minuuttia aikaa ampua sitä. Että meillä janokkaiden pakkien vuorollakin niin siitä on tehty niin kuin viime lauantai-aamuna. Sainkin luistimella kiekon haltuun ja metrin kerkesi liukua ja asetella sitä kiekkoa ja sitten painoin puikasta sisään. Saatko vahingossa luistimella haltuun? No en tietenkään. Se oli tietenkin ammattitaito. Mutta niin kuin sitten mä katsoin siinä, niin sitten toisen pelin kun tultiin, niin mä nyt meillä on ne juonikas sentteri. Niin enää se ei ollutkaan pelkästään niin kuin
se oli mun mielestä enää liukuva siinä. Mm. Siinä vaiheessa, kun ruvettiin tulemaan oikeasti päälle, se ei ollut minkäänlaista niin kuin rytmin muutosta, ei tullut kaverilla missään vaiheessa. Ja sitten, kun sen piti oikeasti lähteä tuomaan koivella kiekkoa ylös, niin eihän se jumalalta päässyt yhtään mihinkään. Että sehän oli oikeasti kuin sellainen dieselveturi siinä. Ja loppupeleissä musta alkoi tuntua siltä, että kolmannessa erässä näytti siltä, että se on Georgios, kun on nimi, niin olin Kreikan lomalta tullut siihen, että vähän fetajuustoa ja pikkusen punaviiniä siinä ja vähän semmoista rakia kyytti. Että mikä se kondis nyt oli siinä, että mulle oli selkeä pettymys, mutta mikä se sitten todikaan tässä se homman nimi tai homma juju onkaan on se, että nythän Lassilla kun tuli siihen, niin Lassilla ajoi vaan näin niin kuin ohite siitä. Kyllä. Että, teepäs tilaa. Juuri näin. No sitten kun lähdetään miettimään sitä, että miten se eteni se homma tästä näin, no sitten tuli se, että se Malinen tuli joukkueeseen. Milloin se Malinen on pelannut 8 vai 9 peliä? 8 taitaa olla, jos en ihan väärin muista. Miksi se muuten tuli tuohon joukkoon? Mä en nyt ihan tarkalleen muista. Kristoffer oli silloin loukkaantuneena. Niin. Eiköhän se ollut vähän niin kuin paikkoa sitten niin. Bradenille. Ja nyt sitten, kun sähän katsoit kanssa lähdistötilaisuudet, kun meikäläinenkin, niin toi sanoi, että minähän en pelaajia valitse, sanoi tuo Rautakorpi siinä yhdessä. Kyllä. Niin. Mitäs jos tässä nyt on tapahtunutkin semmoinen homma, että nyt Rautakorpi on sanonut, että tuo Malinen tuli tonne noin, se on se työjuhta, mikä Tapparassa hakkas 3 kautta, nyt se otetaan tänne näin, annetaan sille kuukausi, annetaan sille pelikohtainen 2 peliä aikaa tuohon noin, ja se tiesi tasan tarkkaan, se oli heti ekassa pelissä, niin oli niin kuin loppupeleissä oli aloittamassa siellä. Muistaakseni vaihdeltiin viestiä sen ensimmäisen pelin jälkeen, että jatkokauden soppari käteen. Niin, ja mitä semmoista Malinen tekee tässä näin, mikä on hyvää sentterille? Nelosketjun sentterin roolissa on minun mielestä pitelemätön ottaa aloituksia, antaa laitureille vähän tilaa pelata ja pystyy pelaamaan 2 suuntaan erittäin varmasti. Nime kaikki ne virheet, mitkä on nähnyt, mitä Malinen on tehnyt peleissä. Monta kertaa Malinen on syöttänyt harhaa. No, monta kertaa kiekko niin. Menee. Niin, siis yksinkertainen homma. Mun mielestä niin paki ensimmäinen tehtävä on edelleenkin se, että niin toimittaa se ensimmäinen helppo syöttö. Kyllä. Siihen. Niin Jarkko Malisella on se hyvä juttu tässä näin, että se syöttää sen pienen siihen viereen, hakee itse oikean paikan. Ja heti ekassa pelissä, kun jätkä tuli tänne sisälle, niin radio kuuntelin radioselostusta, niin siellä kommentaattori sanoi tuossa, että eihän välttämättä olisi, siis taisi olla parin pelin jälkeen, että ei välttämättä Malista olisi tullut, että nyt on tullut 2 tappiota, niin jos Malit on välttämättä tarvitsisi tähän, että voisi Estefani heittää vaikka laitaan siellä. Mutta mä olin tismalleen eri mieltä sitä asiasta, koska se Estefani yritti kuitenkin olla semmoinen suuri taiteilija, mihin se ei pysty. Niinpä. Malinenhan ei ole mikään taiteilija. Malinen syöttää niin kuin, no eilenkin katsottiin peliä, 2 metrin syöttö tohon, minä menen tuohon seisomaan, tulee siihen kiekkoon, minä laitan tonne. Ketjukaverit tietää tasan tarkkaan, mitä tapahtuu, niin, kun Malisella on kiekko. Niin, ei tule mitään vaikeita syöttöjä. Ja sitten mulla saa tämmöinen vanha niin kuin pelikaveri tuossa soitti, joka pelasi vähän pitemmällekin jääkiekkoon, niin ei soittanut, vaan laittoi sen ekan pelin jälkeen, että niin kuin helvetin oivaltavia syöttöjä. Ja oivaltavalla syötöllä hän ei tarkoittanut sitä, että olisi tullut joku poikikentän lähty 3 metriä korkeaan toiselle puolelle, vaan 2 metriä eteenpäin. Lyhyt siirto, niin. Ja kaveri pääsee siitä jatkamaan niin, peliin. Jatkaa sitä, koska niin kuin se on vaan siinä give and go, niinpä. Se peli. Ja jos peli kääntyy omiin, niin kyllä siellä pakkien kaverina aika usein J. Malinen näkyy. Kyllä, juuri näin. Sitten jos katsoo vielä, nyt on tässä jauhettu näistä onnistujista aika paljon puusti se. Minä olen sitä mieltä, että nyt kun Malinen tuli takaisin tässä näin, niin Savon kieltä on ruvennut kuulumaan tuolla kopissa, niin siellä on puustinen innostunut. Onko nyt ranteet vähän jopa löystynyt? On se nyt, onhan se nyt ollut rennon. Niin kuin näissä, niin kuin se on jotenkin mun mielestä ollut hyvä katsoa, niin kuin eilenkin. Niin olihan se aivan nannaa katsoa sen, puustinen painaa poikittain ja kyllä. Gardneri toiselta puolelta ja Niku sotkee sen sisälle siinä. Juu. 3 leveitä syöttöä sinne ja ensimmäisen laittaa puustinen siitä ja jotenkin se on ollut semmoinen, niin kuin, mun mielestä puustissa on näkynyt semmoinen rentous siinä hommassa. No, Malisen tulon jälkeen vasta se on ruvennut näkymään. No, alkukausi oli ehkä aavistuksen semmoista, tuntuu, että hampaat irvessä mennään ja vähän jäykillä ranteilla pelataan. Mutta nyt on ruvennut löytyyn ja kyllähän se nyt sisäisen maalipörssin jaettu ykkössija 7 maalilla, että en mä ole kovinkaan pettynyt Korvapuustisen tekemisen tällä kaudella. Ei, ja sitten kun Malista haastattelin tuolla yläkerrassa itse, mä sanoin, että miten nyt sitten, kun Savon kieltä kuulunut enemmänkin tuossa, kun Puustinen on siellä sun kanssa tuolla kopissa, niin sanoin, että no, onhan Juuso oikein hyvä ystävä, ja pitkään pelattiin kaikki junnut lävitse, onhan se hieno miehen kanssa samassa joukkueessa.
tekisi mieli kysyä ihan suoraan, vaikka se Puustinen ei tykkää näistä haastatteluista eikä mistään yhtään, niin kysyä Puustiselta, että ihan olisikin, kuinka paljon se helpottaa siihen, että kun sä, se, musta tulee mulle olo, että se on vähän semmoinen lone wolf, yksinäinen susityyppinenkin, vähän semmoinen omanlainen taiteilija. Nyt kun tulee vanha joukkuekaveri Savonmaalta tulee tähän. Niinpä, juniorivuosilta. Niin, juniorivuosilta tulee tuohon, niin kyllähän se niin kuin jelppaa semmoista, niin kuin, tulee semmoista, ei helvetti, että tuohan tulee tuohon noin malineet, että nyt ei tarvii, niin kuin, nyt voi ottaa kaverin kyytiin tuosta ja tulla kahdestaan hallille. Ja... Juuri näin. Käy vaikka illalla Pancho-villassa syömässä, jos siltä ei ollut maksettu mainos. Joo, ei. Mutta niin se jotenkin, se oli se Puustinen, mä oon tällä kaudella, niin Puustinen on ollut ihan niin kuin, siellähän on tullut sitä semmoista vanhaa Puustista, siellä on ammuttu etuyläkulmasta niin kuin yläsmyykeli oikein kunnolla ranteella. Ja kyllä. Sitten lopussa Puustinen pistetään aina kentälle, ja ketkä sen lopussa onkaan ollut tässä monta kertaa? Petman jää sivuun, Wittgren, Malinen, kyllä. Puustinen. Kyllä. Ja pakit on ollut tota, niin vaihtuvalla menestyksellä. Onko siellä ollut Erosta? Ja... Eronen aika usein minun mielestä ollut. Olli ja Niku on toinen. Joo, kyllä. Niin tota, kyllä siinä mun mielestä niin kuin on ollut siinä. Ja jos nyt sitten hypätään tästä sillä kuuluisella aasisillalla, että jos ei Puustisesta se enempää, kun tässä on posia annettu vain kaikille, niin Teemu Eronen, niin ne sanoo, että yleensä Teemu Eronen tulee voittava pelaaja aina joukkueessa siinä, että ei ole se näkyvin jätkä millään tavalla, mutta mä oon nyt kuullut, mä yhdellä haastattelulla vakuutuin miehestä, ja sitten silläkin on se, että tuleeko niitä mokia siellä kentällä, niin eihän sillä tule, ei. Eipä niitä tule. Ei. Ei se pian meteliä, se on helvetin kohtelias, kävelee kaupassa vastaan ja sanoo, että terve, vaikka me käydään hirveästi jutusteltu. Just semmoinen niin kuin huokuu semmoinen, että kaveri on itse varma. Joo. Ja se on niin kuin ollut semmoinen, että mun mielestä niin kuin hyvä, että se tuo semmoisen niin kuin positiivisen klangin tuohon joukkueeseen ja tietyn johtajuuden, että tehdään kuitenkin vakavasti, mutta sitten semmoisella hyvällä meiningillä. Kyllä, joo. Ja tätä se on kuullut tuolla joukkueen niin kuin sisältäkin, ja ne, jotka lähellä pyörii tuolla vielä enemmän kuin itse, niin tuota, samaa juttua. Joo, kyllä. Mm. Joo. Ketäs me sitten kehutaan vielä? No, kyllähän mulla on tuossa Jerry. Jerry on kehuttu koko podcastin olemassaoloa ajan, mutta en sitä nyt oikein voi lopettaa, että ainakaan tämän kauden alun perusteella, että kaksi peliä vähemmän pelanena kuin Levtsi ja yhden pisteen perässä pistepörssin kakkossia jaetulla pistemäärällä Nikun kanssa. Niin. Niin Jerry on ottanut, jos se on mahdollista, niin se on ottanut vielä aika ison harppauksen viime kaudesta eteenpäin. Ja mä en ole oikein keksinyt sitä, että mikä sen on niin kuin tehnyt. Onko Jukka antanut vielä lisää vapauksia, että pelaa? Koska Jerryhän on täysin pitelemätön kentällä. Se, se tekee sen kiekon kanssa ihan mitä se haluaa hyökkäysalueella. Sitä ei niin kuin, onko yksi tai kaksi kertaa se on menettänyt kiekon tällä kaudella 15 pelissä hyökkäysalueella? Kyllä. Ja pienistä väleistä menee. Ei niin kuin, itsevarmuus on aika tapissa. Ja Jerryä haastattelin tuolla ravintola Hurrikaanissa, niin sanoi, että kun on, johtuukohan se siitä, että on tullut vuosi ikää lisää. No, aika ympäri pyöreä vastaus. No joo, tota, varmaan sekin, mutta niin kuin, kyllä mun mielestä, niin kuin, jos nyt katsoo, ketä sille pelikavereita on ollut yllä, ja miten tämä ylivoima on nyt niin kuin, mun mielestä tehty. Et se on mun mielestä yksi pointti siihen, minkä takia näitä pisteitä tulee tällä hetkellä, on se, että Nikuhan on yleisesti ollut semmoinen pakki, joka haluaa tehdä semmoisia hienoja ratkaisuja, hienoja maaleja, hienoja heittää takakulmalla. Mutta sitten kun tuossa minä hänen vanhoille pelikavereilleen kysyin, että minkä sellainen kuti sillä on, niin kun en mä tiedä, kun, miksi se ammu koskaan, kun sillä on joukkueen paras laukaus ollut. No sitten mä rupesin tuossa yksimään itse sitä hommaa vähän lisää, sitten mä rupesin niin kuin kattelin tälleen sitä ylivoimaa ja mietiskeli. Niin se on muuten hirvittävän paha homma siinä, koska Gardineri, älyttön one-timeri, sit sulla on Niku viivassa, joka ampuu tällä hetkellä hävyttömiä määriä, mistä johtuu se, että tota niin... Verkko heiluu. Kyllä. Ja sit sulla on vielä toisella puolella Puustin. Suomen toisella puolella siinä, jolla on niin varmaan Suomen parhaita tuommoista niin kuin kuuluisa krokilasin korkunen rannenlaukaus alapeltiin. Niin siinä on, niin kuin, siinä on kolme semmoista, jotka pyörittää sitä yläkolmiossa sitä kiekkoa. Keskellä sulla on Puustinen siinä. Raittina sutkemassa vielä sutimassa sisälle sitä. Ja kuka sulla siellä maalintaa no, se maali edes? Niin. Semmoinen pienen oikeasti varsan kokoinen sonni, joka siellä niin kuin voimaa semmoista. Niin kuin, jotenkin se toimii se homma niin hyvin, että sehän kulkee kaikki Jerryn kautta, se kiekko ja kaikki. Mutta niin jotenkin siinä on sitä semmoista... Niin kuin, Se uhka on niin älytön, että sitten jengi ei vaan yksinkertaisesti tiedä sitä, että miltä suunnalta me lähdetään nyt ampumaan. No neljällä
neljällä pelaajalla on vaikea puolustaa neljää uhkaa vastaan, plus että sulla on maali edessä kaveri, joka pystyy ei, joka ei, jota ei, ei muuta kuin niin, kannata oikeasti niin, paarella. Vaikea on siitä siirtää. Niin, että se on niin oikeasti, että joutaan siitä. Että jotenkin se, se on silleen, että mä oon miettinyt sitä, että nyt kun Niku on ampunut enemmän, niin nyt kun Niku ampuu enemmän, niin rupeaa väijymään sitä Nikua siinä. Mm-hmm. No sitten se jättää sen Jerrylle paikan. Tai Gardiner. No niin, just näin. Mm-hmm. Just olin tulossa siihen, että seuraavaksi tulee sitten se, että se syöttö on vielä se Gardinerin suuntaan siinä alaspäin. IFK tajusi sen, että minkä takia, että miten se homma tehdään, ja sitten kun ne laukkasi siinä ympäri sen, ei antanut sen pyöriä sen kolmio, niin Jypihän joutui sitten käyttää sitä keskimiestä paljon sitä, eli syöttää Puustiselle ja Puustisen kautta pelaamaan Nikulle ja sitten niin pyörittelemään, mutta ne ei saanut yhtään vetopaikkaa siinä. Mutta niin kuin, kyllähän tämä nyt on vielä semmoinen, että en tiedä mitä tässä muut joukkueet niin tekee sen suhteen, että mitä ne tuolle ylivoimalle. Sehän tulee se ylivoimamäärä, tai siis tuo prosentti tippumaan tuosta. Radikaalistikin ehkä vielä, ja sitten sitä Jerryä, niin voi luoja, kiitos, voi luoja sitä tietää, kuinka paljon se tulee saamaan keppiä tuossa, miten sitä tullaan nyt sitten loppukaudesta ajamaan. Ja on jo ajettu. No on jo. Et kyllä ei ole helppo rooli, mutta varmaan aika silleen palkitseva tällä hetkellä. Kyllä. Onnistumisia tulee ja pystyy omalla effortillaan myös kannattelemaan sitä joukkuetta aika hyvin. No. Mut mitään pois ottamatta sitten tältä muulta ykköskentältä. Kyllä. Eli ja sitten meillä on taustalla vielä semmoista niinku tulivoimaa siinä, että mun mielestä niinku Mikko Perttu oli viime vuonna oli semmoinen vähän niinku haikaraus ollut tuota, niin laitettu tuonne jäälle kävelemään ensimmäistä kertaa niinku ilman luistimia. Niin jotenkin mulla oli semmoinen olo niistä sen, siinä ei viime vuonna, tuleekohan sitä mitään tälle vuodelle. Lisää itseluottamusta, hyvä ketju siihen taustalle. Kyllä. Ja hyvännäköistä peliä ollut siinä, semmoista niinku sua on käynyt taklaamassa ja semmoista niinku roheita meininkiä. Vähän aikuisten jääkiekkoa. Oh. Ja ei, verkko ei ole vielä heilunut, mutta 7 syöttöpinnaa. On. Että ei huono. On, ja sitten niin kuin, mitä mä nyt ootan vielä tässä näin, niin mä tiedän tuon Tohilan tuolta junioreista. Niin jotenkin mulla on se, että siinä on semmoinen, niin kuin, sillä on koko ajan vartta tehdä näitä juttuja siellä ja mennä sinne tilanteisiin. Että siinä on niin kuin semmoinen, en mä tiedä, Mörkömarkko ei kannata lähteä veikkaamaan niin kuin vertaamaan mitään. No liike on aavistuksen erilainen kuin Mörkömarkolla. Positiivisen suuntaan. Nimenomaan, menee aika pehmeästi sen kokoiseksi kaveriksi tuolla luistimilla. On, ja mä ootan nyt sitä enemmän, että kohta pitäisi niin kuin ruveta sen, mä ootan sitä, että tulisi sellainen makkiavellimäinen taistelija enemmän. Koska siihen olisi niin kuin semmoinen, että tuommoinen ukku laitetaan maskiin, niin siinä olisi niin, niin mahtavaa. Siinä on aihe olemassa. Varovasti vetää, että okei, teki se ekaan maalinsa tuossa, mutta sekin oli hyvä, tuli hieno maalille ajo ja kaikki saatiin niin kiekkokassiin. Kyllä. Joo, mutta sanotaan, että vuosi kaksi ikää, lisää kokemusta ja vähän massaa, niin on aika pitelemätön kaveri. Hyvin kyllä. Suurella todennäköisesti. Kyllä. Onko meillä sitten vielä positiivisia siellä? No maalivahtipeli. Siitä on pakko ottaa. Meillähän on ollut, onko 5 peräti nimettyä maalivahtia ollut nyt jo. Yksi ei ole pelannut, tämä ulkomaan vahvistus. Mutta siellä on Rajaniemi pelannut yhden pelin, Laurikainen pelannut useammankin pelin, Veini on pelannut ja sitten on Loukissa tämä oma Leinonen. Niin iso käsi näille niin sanotuille tuuraaville maalivahdeille, eli Laurikaiselle ja Rajaniemelle. Et siinä vaiheessa, kun omat niin sanotut ykköskorin moket on ollut sairastuvalla, niin on saatu todella hyvät paikkaajat. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä tuosta. Se ohi, Kouvola oli mikään, niin se oli ohipeli. Se oli ohipeli koko joukkueelta, se ensimmäinen erä varsinkin. Ja se oli niin, ensimmäiset 2 vetoa taas mennä maaliin sinne. Mä. Joo. Se oli, mutta niin kuin, siis mulle muuten niin mun mielestä niin maalivahti peli sinne turhalla tee kritisoimaan millään tavalla. Ja nyt Veini tuli takaisin, niin se nyt on Veini on Veini. Tehän on ollut ihan hyvännäköistä meininkiä selkeä, että kyllä siellä koppi on tarttunut sinne. Ja plus no kyllä eilenkin, kun katso Tapparaa vastaan, kun 5-3 pyöri siinä, niin sieltä ränsä oli aika kuumana. Kyllä. Et, no siinä tuli pari maalia semmoisia, millä nyt ei olisi voinut kukaan maalivahti mitään. Että ei mennyt kyllä Veinin piikkiin eiliset maalit. Niin. Hienoja maaleja. Niin, kyllä. Kyllä. Sitten jos miettii silleen, että ketä meillä, niin kun, jos nyt sitten mennään siihen, että kun johtuu maalivahtipelin jälkeen, niin tässä puolustuspäässä mun mielestä, niin kun, nyt on noin 6 pakkia niin luettu, niin mun mielestä negatiiviselle puolelle niin täytyy kyllä valitettavasti laittaa se, että Nick Wells, niin okei, niin se teki eilen sekin sen maali. Niin teki. Mä laittaisin kyllä sen, se ei ollut hirveän laadukas veto, ei siinä maskiakaan ollut. Että sen okei, se meni maaliin, mutta ja hyvä, että meni. Niin, hyvä, että meni maaliin, mutta mun mielestä niin kun Wells ja sitten niin Aleksi Malinen, niin se, mä en,
mä en ole vielä keksinyt sitä hommaa, että kun siellä Aleksi Malisellahan on niin kuin kaikki olemassa siihen jääkiekkoon, ja tämä on niin kuin pelkästään siihen pelaamiseen, että kun siellä on kaikki olemassa kaikki jutut. Niinpä. Ja mä tästä on aikaisemmin tässä podcastissa sanonut, että miksi sä voi pakkina laittaa sitä pientä helppoa syöttöä siihen, vaan se pitää lähteä aina hakemaan se tuoda jalalla harhauttaa ne kaksi ensimmäistä siinä, koska niin kuin kiekon menetykseen ja harha syöttöjä tulee hävytön määrä. Niinpä. Helppo syöttö laitaa, se on pakin ykköstehtävä edelleenkin. Kyllä. Niin helppo syöttö laitaa sen, niin jotenkin se. Ja sitten varsinkin, kun Nick Velsi oli pakkiparina silloin Malisen kanssa Kouvolassa, niin hän pelasi ihan älyttömän määrä siihen loppuun varmaan. Kato, säästeltiin ykköskorin pakkeja. Niin se oli jotenkin semmoinen, mä ajattelin, että kun, siis, ne oli joka ainut vaihto, niin oli jollain tavalla niin kuin kusessa se homman kanssa. Että, mä niin kuin se, että miten se, ne saisi sen Malisen niin kuin siinä, että okei, Malisella on NHL-varaus tulemassa ja Malisella on niin kuin loistava tulevaisuus, mutta tarvitaan vaan sitä, että nyt vaan yksinkertaistaa sitä peliä. Honka on yksinkertaistanut omaa peliä. On, kyllä. Joo, ja Malinen taitoa on, mutta sen voi sen taidon tuoda myöhemminkin, kun vakiinnuttaa sen paikan siellä pelaavassa kokoonpanossa vähän yksinkertaisemmalla omaa peliä. Ja sitten kun pääsee sinne pari vuotta lisää ikää, niin sitten voi ruveta tuomaan pikkusen jalalla ja tekemään vähän nikumaisia juttuja. Niin. Tai. Mutta nyt tässä ehkä, jos olisin Malisen henkilökohtainen valmentaja, niin sanoisin, että keep it simple. Niin. Ja sitten, no kyllähän Malinen silloin pystyy ottamaan samoin kuin Nick Velskin tuossa, niin pystyy sen pelaamaan. No Velsa taas eilen pelata aika paljon just mun, mitä mä katsoin tuossa. No, mä en muistakin, ketkä ne pakkiparit oli, mutta mä kattelin tuossa niin, Erosin kanssa. Mm. No se on ihan sama, mitä siinä Erosin kanssa tehdään. Kunhan se syöttää se kiekko sille Eroselle, niin Eron ei syötä harhaa. Niin. Että niin kuin siinä tulee se ero siinä hommassa, niin isoksi sinne. Ja mun mielestä mä en näe tällä hetkellä, että jos katsoo sitä, että kumpi meidän kannattaa pitää, Nick Vels vai pitääkö me ottaa Malinen, niin mun mielestä se Malinen kannattaa nyt niin kuin erosessa, valitettavasti Velsillä on se, että se on ulkkari, sen pitäisi mahtia niihin ensimmäiseen neljään pakkiin, niin, mutta kun kyllä. Se on, ne paikat on tällä hetkellä täynnä. Että jos ei sitä ole tilattu tänne näin niin kuin käytännössä lounashurrikaanissa ilmaiset kamat ja sahtaketusta paikallista porttia kympistä, niin maila itsellesi sopimuksella, niin kyllä tässä mun mielestä kannattaisi nyt jupi miettiä jo sitäkin, että pelutaanko enemmän Malista, jolla sanotaan Nick Velsille, että nyt ei ehkä välttämättä, tämä ei ollut sun paikka, että nyt kannattaa jostain muusta lähteä hakemaan vauhtia, että tulee enemmän sitä säästöä tähän hommaan. Just näin. Koska niin kuin mä väitän sen, että jos Malinen, Jarkko Malinen tuli nyt Giorgio Estefania vähän niin kuin, vähän niin kuin hyppäsin, vähän niin kuin tuli sentteriksi sen paikalle, niin Malinen ei maksa yhtä paljon kuin Estefania, ei varmaan maksa. Ei. Tuottosuhde on kyllä hyvä. Tuottopanos, kyllä. Juuri näin, että se on niin kuin panostuotto menee tuossa oikein hyvin. Kyllä. Että jos nyt miettii, niin nämä on mun mielestä ne negatiiviset kaverit tässä näin, niin kuin ketkä, missä mä näen ainakin sen, että mitä, niin ei ole tämä alkukausi, ei ole luvannut oikein hirvittävää. Niinpä. Hyvä. Kyllä. Yksi semmoinen posi, minkä mä haluan nostaa, vaikka ei ihan varsinaisesti joukkueeseen liity, mutta kyllähän se nyt kuudes pelaaja on tuo yleisö. Eli Hippoksen yleisömäärät nyt tänään tarkistin, niin kotipeleissä 3279 katsojaa keskimäärin paikalla, joka tarkoittaa Hippoksen kapasiteettiin suhteutettuna noin 70% täyttöastetta, mikä on, se on aika lähellä liigan eliittiä, jos suhteutetaan hallin kapasiteetti siihen katsoja keskiarvoon. Eikö meillä budjetti Jypillä niin 3,5 tuntia? Mun mielestä se on 3,3. Mun mielestä 3,5 on tällä hetkellä budjetti. Mutta mietitään, että nyt on 15 peliä vasta näitä niin sanottuja synkkiä syksyn pelejä sudittu, ja silti ollaan jo aika lähellä sitä tavoitetta. Vertailun vuoksi otin IFK, Ilveksen ja Tapparan täyttöasteen. Kyllä. IFK, Röda, yli 90%. Siellä on käytännössä Nordis joka ilta loppuun myyty. Kyllä. Ilveksellä ja Tapparalla oli noin 60% Kyllä. täyttöaste. Mutta onhan siellä halli on komea, iso. Kapasiteetti on melkein 13 000, että sitä on aika hankala varmaan lokakuussa myydä joka ilta edes puolilleen. Perjantaita, lauantaita tietysti, silloinhan siellä sitä porukkaa varmaan viihtyy hyvin. Mutta se, että iso käsi Hippoksen yleisölle. On, toi on hyvä, koska viime vuoden mä muistan silloin, kun meillä alle 2 tonnia pyöri 1800. Siellä. Niin, alle 2 tonnia oli silleen, että niinku yläriveillä oli porukkaa tulleen, muutama aitio oli täynnä siinä, niin se ei oikein huodittanut itseensäkään lähteä tuohon noin, että pystyi niinku valitsemaan sillä staffikortilla oikein, mihin meni niinku istumaan. Niinpä. Tänä vuonna joutunut miettimään tuossa hetken, että mihinkäs ihan oikeasti menisi istumaan tässä, vai otanko tästä. Kyllä. Mutta sitten on tuo Rotomon katsomo, missä Rotomon katsomossa voi sitten mököttää sinne tolpan takana se aikaan, mitä tarvii mököttää. Niinpä. Ja onhan tuossa hallillakin vähän uudistuksia tapahtunut. On tullut kanamyymälää, mikä se olikaan? Kotkot.
sukuisia, joo. Kanoja ja on ollut vähän burgeria ja muuta, että tota, sielläkin on pikkusen tuotu lisää niin sanottua uutta herkkua. Ehkä tässä nyt kuitenkin odotetaan sitä vielä sitä Hippoksen remonttia, että ennen kuin sitten isompia muutoksia tähän hallin tuota, tarjontaan tehdään. Niin, mutta se mun mielestä voisi testata ensin olla pelaajilla edelleenkin, mennään tähän markkinointiin sitä, että pyörittäisikö niitä tuolla, että Hurrikaanissa mä käyn puhumassa aina peliä ne kertomassa, että no tervetuloa tänne Lahden peliin kanssa ja miten Jypi on pelannut kerran siinä ja sitten julistan sen Boostelin kilpailun siinä, että Blenderi on tarjolla, niin sitten kerran mä otin Ville Niemisen, se oli siinä jotain ihmeessä soheltamassa, mä sitten 3 minuuttia Nieminen, että tuu tuohon noin käymään tuossa edes. Mä että hei, no niin, hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa tänne peliin ja nyt meillä on Ville Nieminen täällä haastattelussa. Normaalisti mua ei kukaan kuuntele tuolla ylhäällä. Ville Nieminen sanoi siihen, tälleen kaikki kääntyi katsomaan, sen jälkeen seurasi siellä yhdelläkin, mä katsoin yhdellä ukollakin oikeasti, siinä oli menossa lihaa haarukassa suuhun, niin pää vaan kääntyi hiljalleen toiseen suuntaan ja sitten rupesi katsoa ja sitä. Ja Ville kertoi 3 minuuttia siitä, mikä on pelijuttu, mitä tullaan tänään tekemään, miten tehdään. Mä kiitin ja toivotin kaikille oikein hauskaa iltaa. Yleisö aivan mehuissaan. Niin mun mielestä tätä pitäisi tuoda enemmän tuonne. Joku tuonne yläkertaan. Pönö on hyvä puhumaan. Tuossa, mutta, ja sitten joku tuonne sitä niin kuin pyörähtämään, koska niin kuin sit saisi vielä sitä semmoista pikkusen siinä. Se ei vie kuin oikeasti se minuutti kävelet ylöspäin, 3 olet siellä, minuutin kävelet alaspäin, 5 minsaa. Tuolla me käydään tuolla okei, noiden isojen yhteistyökumppaneiden luona, mutta kun tuossa panoraamassa on just se hetki, ja toinen on sitten tuossa lonkeropaarissa takana, sinne pelaaja ehdottomasti haastattelun siihen, ja, tai pelin jälkeen, että hei, tervetuloa, miten on tuossa. Mun mielestä mä en tiedä, onko ne tehnyt jo tähän jotakin, onko täällä jotakin ollut jo haastattelussa, kun mä itse menen tuonne Hurrikaaniin aina sitten niin lauantai-pelissä haastiksia tekemään. Ja minä olen jumiutunut tuonne B-puolelle nyt kausikorttikatsojana. Itse asiassa IFK-pelissä tyttärini Hillan kanssa oltiin katsomassa ja Hilla kysyi, että ootko sä, iskä, käynyt koskaan tuolla A-puolella katsomassa peliä ja sanoin, että en ikinä. En yhtään peliä ole katsonut A-puolen katsomusta. Aina B-puoli, ei jostain syystä. Ja väitän, että on kuitenkin keskivertomäärän suhteutettuna täällä katsojiin, niin on käynyt aika paljon katsomassa pelejä. Kyllä. Niin aina se jotenkin tuo B-puoli, se on varmaan Mauri, joka vetää mua sinne. Mauricio. Niin, kyllä. Yhdestä asiasta, mikä mua aina vähän ihmetyttää tässä, mä oon antanut semmoista, niin koettanut silleen, niin kuin, koetan aina niin kuin nämä asiat nykyään nähdä niin kuin positiivisen kautta, koska mäkin olen rapaa siitä niin työelämässä kuin normaalielämässäkin sitä negaatiosta, miten mäkin olen tiuskin välillä ihmisille ja muuta. Ja tämän myönnän niin kuin itteni ja teen paljon duunia sen takia, että kun tässä kuitenkin vetää myyntiporukkaa ihan töittensäkin puolesta, niin yksi asia on mun mielestä se, että miten tästä pitää viestintä tässä Jypissä toimii, koska ensin kommentoi Viitanen jotakin, ja nyt tässä tuli tämä viimeinen hässäkkä, siihen se enempää menemättä, mutta tämä viestinnällinen toiminta. Eka tulee se, että Viitanen kommentoi jotakin siihen, ja sen jälkeen Viitanen kertoo, että minä on tämä on, oliko se seura, että tämä on seuran kanta vai mitä se sanoi. Eli käytännössä asia pitäisi olla siinä vaiheessa niin kuin loppuun käsitelty. Kyllä. Mutta mitä siinä sitten tulikaan? Sen jälkeen Seppanen vastaa tekstiviestillä. Juuri sieltä. Näin. Ja se, että jos korjaa Viitasen lausuntoa. Niin kuin siinä oli vähän ristiin mentiin siinä, että mitenkä tämä homma nyt oikein toimii siinä, koska Seppänen istuu hallituksessa ja tekee hyvää duunia siellä, kannattelee jyväskyläläistä jääkiekkoa. Juuri näin. Ja sitten meillä on toimitusjohtaja Korpela, ja hallituksen ainut tehtävä on valita semmoinen toimitusjohtaja, joka tekee. Korpelaa, okei, ei ole välillä saatu kiinni, ihan jees, mutta minkä takia kaikki viestintä ei mene Korpelan kautta, se menee Viitasen tai sitten Seppäsen kautta. Että miksi se Korpela on siellä, koska mun mielestä se kannattaisi keskittää tämmöiset asiat toimitusjohtajalle, se on sen tehtävä. Jos meillä niin yrityksessä tapahtuu, tai teillä sulla, missä sinä olet töissä, niin jotakin, joku kriisiviestintä tapahtuma. Kyllä. Toimitusjohtaja on välittömästi siellä niin kuin seisomassa eessä. Juuri näin. Ei siellä ole eka, ei meille soiteta, mikä meillä on joku Jörgen, mikä onkaan tuolla pörssiyhtiön hallituksen puheenjohtaja, niin ei ne sille Ruotsiin soita, vaan kyllä se on meillä niin kuin tuota Turusta tulee CEO kommentoimaan sitä asiaa. Niin tämä mua ihmetyttää tosissaan, että mikä siellä, onko siellä niin kuin semmoinen, että onko niillä kränää, eikö ne juttele toisinaan vai eikö tämmöistä kriisiviestintää joutu tekemään. Onhan näitä tilanteita ollut aikaisemmin. On. Ei Seppänen ole ensimmäistä kertaa pappia kyyissä. No ei varmasti, tai niin, ei ole. Ei. Kyllä. Et siinä on kyllä petraamisen paikka, tästä keskusteltiin silloin, kun näitä viestejä rupesi tulemaan tuonne niin mediaan. Niin, siinä on, sanotaan, että vähän kannattaa kehittää omaa toimintaa. Kyllä, ja sitten se viesti on yhtenäinen. Yhtenäinen viesti, yksi kommentoi, ja silloin menee, niin sen jälkeen kaikki on yksinkertaista. Juuri näin.
Ja tota, tämä mua on niin kuin hämmentänyt tosi paljon. Mutta luulen, että tästä on otettu myöskin opiksi. Tämä on ollut tämmöinen, niin kuin, on saatu hyviäkin juttuja tästä viimeisimmästä ikävästä viestinnästä, niin siitä on saatu hyviäkin juttuja mukaan. Kyllä. Näin se menee. Miten meillä odotellaan tässä näin, jos kun kausi jatkuu tästä eteenpäin, niin minkälaisia ajatuksia? Kyllä mä näen, että siinä sijat 6-8, niin siinä haarukassa Jyppi tulee aika hyvin porskuttamaan. Jos ollaan kutosessa, niin on jo positiivisesti yllättynyt ja paljon alle 8, niin sitten rupeaa vähän harmittaa, että mikä on mennyt pieleen. Et näen viimeisimmän 5 kauden, niin kuin alussa sanoin, niin haavat on ruvennut umpeutumaan ja näen kyllä tulevaisuuden ihan näin fanipohjaltakin niin melko valoisena. Mä oon tosta asiasta samaa mieltä, koska nyt mulla on semmoinen kutina on tässä hommassa, että nyt Rautakorpi on lehdistötilaisuudessa. Viime vuonnahan se sanoi, että jopa pojatte ollut pelin mukana ja oli aina sitä, että puhuttiin siitä, että se pelin vaade oli. Nyt meillä oli tämä pelin vaade ja nyt me vastattiin tähän pelin vaateeseen. Eli tämä on kääntynyt toisinpäin tämä homma. Eli nyt sillä ei ole niitä, niin kuin mä sanoin, että nyt tämä on Rautakorven näköinen joukkue. Ne kaikki luistelee siellä niin maan perkeleesti. Kyllä. Niin se on se, nyt on sen näköinen joukkue, kun se itse haluaa. Että jos ne voittaa joukkueena, niin silloin se on se, että niin kun ne ollaan pelin vaateessa oltu. Ja jos se lähtee jotain kritisoimaan, niin sitten on tyyliin se, että ei ole oltu hereillä peli alussa. Juuri näin. Että nyt ei ole enää sitä, että ei riittänyt kunto tai asenne tai mikään muu. Koska niin kun nyt ei pitäisi olla niistä kiinni, koska tämä on niin kun hänen näköinen juttu. Juuri näin, kyllä. Tää. On päässyt vaikuttaa joukkueeseen ja sitä kautta saanut se rakennettua oman näköisekseen pelityylin ja pelitavan. Kyllä. Ja se jotenkin ja sillä mä sanon sitä, että 6-8 on aika hyvä sille. Mä sanon nyt, kun mä jos runko pysyy, mä totesin siinä kesäspektaakkelissa, mä pitäydyn edelleenkin siinä kutosena. Mä en lähde nyt yhtään huonontamaan sitä, niin mä sanon, että kyllä ne porskuttaa sinne 6 joukkoon. Siinä, mitä tulee sitten niin kuin liigassa tapahtumaan, niin mä epäilen sieltä, että täällä on vähintäänkin mielenkiintoista. Yksi joukko on tippunut kelkasta pois. Tästä leikistä kokonaan. Ja sitten se, että mitä tulee, niin Sportti ihan varmasti tulee nousemaan tuolta. Kyllä. Nyt on Duffalla kanssa semmoinen oman näköisessä joukkue siellä, että on semmoinen semmoiset niin kuin ne muukalaislegiona, mitä se vie eteenpäin siellä. Ja se on ollut hieno katto, kun siellä pelutaan. Heillä ei ole omia junioreita tällä hetkellä. Juniorityö on tosi niin kuin down. Niin sitten tehdään tuommoinen joukkue ja sillä mennään, mitä lue suo. Otetaan sen, mitä saa. Kyllä. Ja siinä on niin kuin silleen, ja nyt ne on saanut hyviä. Kyllä. Ja ne on pystynyt haastamaan aika hyvin noita ihan kärkijengejäkin. Niin. Ja nyt sitten vielä tässä, kun tämä liiga on niin sanotusti auki, siitä täytyy muutama sananen sanoa. Joo. Niin nyt niin kuin esimerkiksi Saipan tilannehan on semmoinen, että jos sitä vaan löytyy se, no Kiekko Espoolla olemassa, fyrkat siihen ja varmaan tulee halli löytyy siihen ja on taustat kunnossa ja kaikki mahdollinen. Juniorityö toimii. No joo, juniorityöhän on niin kuin ihan huippua siellä. Niin sehän nyt on varmaan ensi kaudella niin kuin liigassa. Ja sitten tulee varmaan jokeritkin. Mutta sitten jos ruvetaan miettimään sitä, että onko tämä nyt oikeasti helpompaa vai vaikeampaa nousta tuohon liigaan tällä hetkellä, niin minun mielestä se on toisaalta kyllä sitten niin kuin jopa vaikeampaa, koska aikaisemmin riitti se, kun oli rahaa, halli ja uskottavat tarinat siinä. Kyllä. Ja nyt sitten nyt tarvitaan yksi hyvä kaus Mestiksessä, se pitää voittaa. Juuri näin. Pitää voittaa liika huono joukkue. Ja sitten myös pitää olla halli, fyrkkaa ja tulevaisuus. Juniorityötä. Että niin kuin sitten tässä tulee se, että ja kellä on sitten niin kuin halli olemassa siihen niin kuin näiden joukkueen jokereiden ja sitten tuon Kiekko Espoon jälkeen, kun jokerit varmaan sinne Jaffalaan menee sitten takaisin jossain vaiheessa. Kyllä. Niin mun mielestä aina vastaus on Saipa. Valitettavasti. Saipahan kannattaa kohta tehdä oikeasti kupit siellä ja sitten pistää homma kuntoon ja julkaista, että vähän niin kuin Koskenkorva urheilija, että haluamme kaudelle 2026 takaisin liikaa. Juuri näin. Lähdetään rakentamaan alusta kaikki terveellä pohjalla tätä toimintaa. Kyllä. Näkisin, että se on tällä hetkellä, tai olisi tällä hetkellä se toimivin ratkaisu. Kyllä. Koska tunnen ihmisiä Lappeenrannasta, jotka ovat kovia jääkiekkofaneja ja kyllä vilpittömästi olen pahoillani heidän puolestaan. Minä olen tismalleen samaa mieltä ja sitten kaukaan päin podcastia kuuntelen tuossa, niin pojat antaa siellä oikeasti hyvää kritiikkiä. Mä oon tykännyt sitä niiden tyylistä tehdä sitä asiaa, että siellä niinku perustellaan ne asiat siinä ja kyllä silleen. Ja mä en tiedä, mulla oikeasti harmittaa niiden puolesta, mutta niinku, näin se vaan nyt tuntuu ehkä olevan siinä, että kun sitä rahaa ei ole,
niin jossain vaiheessa kannattaa niin kuin todeta, että nyt tämä ei oikeasti, nyt tämä laiva vaan ei vaan mene enää eteenpäin. Juuri näin. Niin pitäisi. Kyllä. Mitäs mieltä sä oot siitä, että pahimmassa tapauksessa 17 jengiä sutii liigajäällä? No, sitten meidän pitää jakaa jonkunlaista lohkot tehdä tuossa, mutta sehän ei taas sitten, se on mun mielestä tässä määrä tiputtaa sinne maksimi. No 12 olisi hyvää, 14 menee vielä, mutta sitten jos meillä on 17, niin... Ei toimi. Ei. Ei meillä riitä pelaajat ja ei meillä riitä yleisö ja ei meillä riitä hallit. Ja... Ei riitä. Eikä rahat eikä mitkään. Et... Mä viime kaudella hahmottelin semmoista 12 plus 12, niin sanottu A- ja B-lohko. Mm. A-lohkossa olisi tietyt joukkueet urheilullisen menestyksen perusteella, ja B-lohkoon nostettaisiin Mestiksestä semmoisia jengejä, joilla siihen riittää rahkeet. Kyllä. Ja rakentelin sen Excelissä aika hyvin toimivaksi sen paketin, että jos liikaa tätä kuuntelee, niin mä voin tarjota siihen absoluuttisen toimivan ratkaisun. Mutta niin. Mut 17 on liikaa. Se on 12 olisi hyvä. Mä haluaisin sitä itse nähdä se urheilullisuuden siinä, että jos joku joukkue nousee liikaa, niin vaikka se olisi Keuruun keupaa, niin on se jääpalatsi siihen, johon mahtuu mitä 1000 ihmistä maksimissaan. Sillä mennään. Niinpä. Miksi ei mennä? Niin. Sitten halli on täynnä, sitten siihen rakennetaan, revitään toinen seinä auki ja oikeasti levitetään niin sitä. Juuri näin. Tervetuloa, oikeasti tervetuloa Jokerit tänne näin. Teillä on, tai tervetuloa sitä Nokia-areenasta tänne pelaamaan, kun on -5 sisällä, kun ulkona on niinpä +3. Just. Niin. Tai ulkona on -20, niin sisällä on -30. Niin se juuri. Tervetuloa. Se on niin meidän juttu. Se niin on, me ollaan tässä kylällä. Juuri näin. Niin. Ja ylpeitä siitä. Kyllä. Et mä oon, niinku tismo, mä oon ainoastaan, että mun mielestä vaan urheilullisuus edellä siinä. Et se on, sitten, on se sitten mistä tahansa joukkueessa siinä olemassa. Juuri näin. Mut joo, hei. Meillä on vielä käymättä alasarjat tässä. No niin, sitä on tässä innolla odotettu. meni vähän pitkästi, niin mietittiin, että saanko mitä asiaa aikaan tässä näin, mutta kyllähän tässä on jaariteltu sen verran hyvin tässä. Mutta alasarjat, ja mä oon nyt seurannut tätä kakkosdivisioonaa jälleen kerran. Mm. Meidän legendaarinen Savo-Karjalan lohko 4. Ja lempijoukkuehan luonnollisesti on Vaajakosken Pelikaan, nyt se ei varmaan ole kellekään millään tavalla niin kuin yllätyksellinen. Ja nyt on vähän semmoinen on tuossa kakkosdivisioonan meiningeissä, että Gladiatorsilla mä epäilen, että siellä on vähän sama homma kuin viime kaudella, että nyt ei pojille oikein ole maistunut alkukaudesta nuo pelit, että silloin lähti aika pienelläkin kokeenpanoilla. Varmaan on flunssaa ollut ja muutakin, mutta aika pienillä, että silloin sanotaan, että bussissa on ollut tilaa, että jokainen saanut oman penkin, ei ole vieruskaveria tarvinnut välttämättä ottaa. Ja vaikka siellä on Niemen Henkat ja Areinarit ja muut vastaavat on kokoonpanossa ollut, siis nimetty, nimellisenä sen listalla löytyy, mutta ei siellä mun mitään hirveän paljon ole no jätkät näkynyt. Ei ole näkynyt Viitasen Jussiakaan hirvittää, eikä Virtasen Mikkoakaan, että olisiko ehkä yhdessä vai kahdessa pelissä, että onko siellä sitten jotain loukkaantumisia vai, mutta onko nyt ne 12 pistettä tällä hetkellä ja neljäntenä tuossa kakkosdivisioonan lohkossa siinä. Urho oli toisena ja Pepo johtaa. Pepollahan se sama nippu jatkoi käytännössä siellä, ja siellä on se Petja Summanen, joka johtaa tällä hetkellä pistepörssiä. Mutta siinähän on toisena sitten Urho, ja sitten Kristian Kujala, eli käytännössä Jypi A:sta Yläisen Tuomo, meikäläisen vanha pelikaveri, legendaarinen kantahukki, lätyheittäjä, on sitten kammennut itselleen sinne porukkaa, ja Kujalakin oli yhden kauden pelaamatta, mutta on pisteen perässä tällä hetkellä sitä summasta siinä pistepörssissä. Ja toisena oli mun mielestä Valkealan Kieko, eli Valki joku kaveri, jonka nimeä en muista. Ja, mutta aika kutkuttavissa mennään, ja mun mielestä niin kuin, se taitaa olla tällä hetkellä edelleenkin, että se Suomisarjassa tähtäin tuolla Urhalla taitaa olla, että kohtapuoliin sinne voi ruveta nousemaan, koska mun mielestä siellä Yläinen on tehnyt siinä hyvää hommaa, että se on saanut sinne hyviä pelaajia, vanhat on jatkunut. Kyllä. Jatkanut siellä, Pekkalat ja muut vastaavat, niin on jatkanut siellä, ja tietenkin Rinnassa on Lassi, joka on mun mielestä kuvattu kakkosdivarin pelaaja, mitä on tuossa noin, ja Lasse on kyllä ikäisekseen, niin voi, mitenkä se meni se sanonta joltain urheilukommentaattorilta, että voitaneen sanoa, että herra X on melko hyvä jääkiekkoilija, niin Lasse Riitesuon kohdalla voi sanoa myös. Ehkä se liike ei ole enää se nopein, mutta se peli silmä ja sijoittuminen. Ne on kyllä, mutta pääsee se ihan hyvin sillä tavalla, että se on nyt niin kuin treenannut ihan tosissaan ja tosissaan on kesät ja muuta, ja, mutta niin se, niin kuin se, mun mielestä ne on hyvin siinä toi Pepohan sitä johtaa sitä sarjaa Urho kakkosena ja sitten Gladiatoros on neljäntenä, mä en muista kuka kolmantena on. Peltsarit, kolme pojaa on ollut 5 matsia pelanneena ja siellä sitten jatko kaikki perusäijät niin sanotusti, mutta sielläkin niin oli viimeksi oli eilen 3 kenttää ja 1 laituri ja sitten 3 paria pakkeja, kun mä katsoin sitä kokoonpanoa. Ei sielläkään mitään älyttömiä määriä pelaajia oli, vaikka oli niin kuin
käytännössä Gladiatorsia vastaan, mutta Gladiators voitti 8-6. Joo. Niin tota, niin siellä ei ihan hirveitä rykmenttiä ollut. Ja sitten mitä me totta kai on tavattu seurata tässä, niin Juuso Kopran torjunnat. Mm. Kopralla 3 peliä tällä kaudella, 137 torjuntaa. Niin tota, Kopralla on ollut silleen, että eilen oli, se oli niin Mio Piippo oli maalissa eilen, mutta Kopralla niin, ei ole päästy 50 torjuntaan per peli. Että, ja tälle asialle saisi hymäädellä tässä, mutta on se nyt vaikka sulla on 89 pinnaa on torjuntaprosentti tuossa, niin jos sä otat niin 137 torjuntaa 3 peliä, niin mun mielestä suhteessa peleihin, niin kellään ei koko sarjassa ollut noin paljon torjuntaa. No se on joku 46-47 torjuntaa per peli. Niin sillä se olisi 13 torjuntaa lisää, niin tulisi 50 täyteen, niin kyllä siinä oikeasti joutuu muutenkin kuin Gatoradeen juomaan tuolla peliaikana, että pystyy niin oikeasti kyllä hengittämään kunnolla. Ja että kyllä tämä kakkostivarin tilanne on ihan hyvä ja kyllä mä edelleenkin olen sitä mieltä, että mä veikkaan, että Gladiatorissa tulee siihen homma tulee tuossa, että kun jätkät nyt taas tuossa, kun saa nämä pelit pelattua tämän alkusarjan, niin sitten kun playoffiin mennään, niin kyllä se tulee taas, että pojat pelaa syksyllä ja miehet keväällä. Tai nykyään näin. Henkilöt pelaa syksyllä ja henkilöt keväällä, niin sitten saadaan lisää henkilöitä varmaan tuonne keväällä, että se kokoopana näyttää ihan erilaiselta. Niin kuin oli viime vuonnakin siinä, niin oli miestistä sellainen porukka sinne, mikä lähti sitten pelaamaan niitä loppupelejä. Että siinähän se tulee, näin siinä tulee niin kuin mitä todennäköisimmin käymään. Joo. Mitäs vielä? Ei kai tässä sen kummempaa. Kakkostivari on hankattu, tuossa oli 7-8 peliä ja jollain oli 5 peliä. Ei hetkinen, taisi olla 7 jollain ja sitten oli 5 oli vähimmän, eli pelikaaneilla oli 5. Ja, ihan mielenkiinnolla. Joo. Seurataan eteenpäin. Kakkostivisioonaa tässä. Niinpä, kyllä. Hyvä. Että niin. Semmoinen alasarja. Tässä yllättävän hyvin löytyi suoraan päästä pysty kertomaan näitä. Seurattuna tätä kakkosta niin paljon, että on viihdyttävä sarja. Hyvä näin. Mm. Mitäs? Lyhyäänkö me jaksopakettia vai eilenkö tulee jotain juttua mieleen? No ei, yksi asia, mistä mä haluaisin ehkä sanoa, tässä on sanottu aika paljon, mutta semmoinen juttu, että mä oon nyt juniorin jääkiekkoilussa aika paljon vaikuttanut tuossa niin kuin noissa pitänyt tuomarikoulutuksia ja muuta, ja mä nyt haluan kyllä sanoa, että ihan ääneen, niin menkää hyvät ihmiset positiivisen kautta näissä jutuissa, kun se, että jos te huuattelette tuomareille siellä peleissä, joo, tulee niitä virheitä, tulee niitä mokia, niin se tarttuu niihin muihinkin, se tarttuu niihin lapsiin ja muihin, niin koetetaan käyttäytyä siellä, että ei niin älyttömästi anneta sitä rapaa siellä. Tänäkin vuonna liigassa on tullut kyllä kaikenmoisia tapahtumia siellä, ja en ole kaikistakaan lähettä, mutta niin kuin, sitten se, että jos sieltä huutaa sitä nuijaa ja näyttää nyrkkiä siinä, niin se on vähän semmoista, että sitten tarttuu niihin lapsiin ja sitten tarttuu myös sinne peleihin ja siellä peleissäkin tai siellä junnupeleissä itsessä, niin sitten ruvetaan kommentoimaan niistä tuomarihommista, että koetaan pitää ne mölyt siinä mahassa ja kannattaa positiivisen kautta, että jos me onnistutaan se tekemään, niin se auttaa siinä tuomarihommassa ihmisiä eteenpäin ja tuomareitakin saataisiin lisää, koska ei Keski-Suomen alueellakaan niitä ole. Ei se varmaan liikaa ole. Ei ole liikaa ja sitten niin kuin se, että varsinkin muutenkin, niin tämä on aika negatiivinen laji tämä jääkiekko monessakin suhteessa, että etsitään aina näitä negatiivisia juttuja, niin kuin mekin tässäkin, meillä oli positiivista paljon. Onneksi oli paljon. Ja, mutta niin kuin sitten se, että kun negatiivisen kautta mennään luistele sinne alaspäin, ja näitä kuulee jossain tuolla ihan junnupeleissäkin, niin hei, miksei sitä voi kääntää toisinpäin sitä asiaa? Hei, mahtavasti on luistellut tänään, nyt pikkusen vielä, kun sä tiedät, että sä osaat luistella. Niinpä. Luistele, menee, niin kääntää positiiviseksi sitä asiaa, kun tämä on kuitenkin ihan mukavaa puhua ja itäni helvetin vakavaa minun mielestä on lainkaan tässä. No ei ole, ja tuo oli erittäin hyvä pointti. Täytyy kyllä tuohon itsekin, joskus tulee eletty aika vahvasti tunteella noissa peleissä, ja no en onneksi ehkä ihan niitä kaikkein karkeimpia ilmaisuja tuolla ainakaan ääneen sano. Mutta jonkun verran on ehkä peilin katsomisen paikka, mutta se on tämän kauden tuomaripelissä sanottava. Ensimmäisen 3 pelin jälkeen mä olin luovuttamassa kausikorttiani seuraavalle. Niin sä olet mullekin lähettämässä sitä asiaa. Mutta sen jälkeen, niin ehkä se oli joku tämmöinen alkukankeus tai kausi alkoi vähän jännittää tuomareita, ei kaikki me ihan. Mutta nythän on, minun mielestä tuomaritoiminta on ollut erittäin hyvä. Viimeiset 10-11 peliä, niin ei mulla ollut mitään sanottavaa, pahaa sanottavaa tuomareista. Virheitä tulee, mutta ei siinä mitään se katastrofi virheitä, että se olisi niin kuin pelin virtausta tai pelin kulkua muuttanut niin, että se olisi niin kuin dramaattisesti vaikuttanut lopputulokseen. Niin, ei se mun mielestä mitään niin kuin semmoista ihmeellistä. Ja sitten kun siellä tapahtuu, mitä tapahtuu tuossa, mutta sitten niin kuin, no,
mun mielestä niin kuin liigassa oli valmentajat saa kritisoida niitä tuomareita. Mm-hmm. Tämä on mun mielestä ehkä vähän karkisesti sanottu, mutta Peltosen Villellä on oikeus, koska se on 10 miljoonaa ukot siellä selän takana. Mm-hmm. Ja jos siellä tapahtuu joku semmoinen juttu, mistä se on eri mieltä, niin se voi sanoa se lehdistä tilaisuudessa, niin kuin se raitapainot pystyy tasoittelemaan. Tiedätte, kun tasoittelee, sitten se korjasi sitä lausuntoa semmoiseksi, mistä kukaan ei ymmärtänyt yhtään mitään. Että kun Rautakorpikin mielessä kun katsomaan sivua, että mitä se höpöisee siinä. Kyllä. Niin, tämmöinen, mutta niin kuin sitten normaalisti niin ei muuta kuin positiivisen kautta. Se, että varsinkin niihin muksuihin ei tartu se homma siinä, koska mä oon joutunut keskustelemaan tästä myös omassa kotona, niin siellä kun ysi kato, miten tuo tuomari teki tuossa. Mä sanoin, hei, mitä mä oon sanonut tällä kotona? Sä, että me ei luita tuomarille. Mä sanoin, niin, me ei kommentoi koskaan tuomareita. Sinä et huolta tuomarille, jos sä saat jäyn pelissä, sinä meet sinne jäylle ja sillä siisti. Juuri näin. Näin. Hyvä. Selvä. Positiivisen kautta. Milloin nauhoitetaan seuraavan kerran? No, 2 viikkoa. Kokeillaan 2 viikon päästä uudestaan ja katsotaan, miten lähtee tästä. No perusteeksi, näin tehdään. Kiitoksia. Kiitoksia. Jaksoit kuunnella loppuun asti ja 2 viikon päästä jatketaan. Morjesta. Moikka.